Tá. Ok, entonces este Zoom de repaso vamos a ver parte uno. Tämä nyt kyllä ihan tietenkin suomeksi. Eli perhe. Perhesanoihin liittyy tietenkin, jos haluat kertoa perheestä, niin käytännössä aina tämä tener-verbi, että sanotaan, että minulla on jotakin. Esimerkkinä tengo un hermano y una hermana. Minulla on yksi veli ja yksi sisko. Täällä on suluissa vielä hermano menor, pikkuveli ja hermana major, isosisko. Ja tener-verbi, ehkä muistattekin, meillä oli se, että miten sanotaan, minulla on auto. Niin sen voi sanoa, että tengo un coche, mutta sen verbin kanssa aina tämä un artikkeli korostuu niin, että se on oikeastaan, että minulla on yksi auto. Ja sehän nyt on tavallaan ihan järkevää sanoa, minulla on yksi auto, koska autoja voi olla useampiakin. Mutta jos sä vaan haluat sanoa, että omistan auton, niin silloin yleensä espanjan jätti pois tämän tener-verbin kanssa. Sanoo vaan tengo coche. Minulla on auto. Niin nyt tässä tosiaan sama kuin puhuu perheestä, niin täytyy vähän ajatella sitä, että onko niitä henkilöitä yleensä sitten enemmän kuin, tai voisiko niitä olla, niin kuin nyt veljiä ja siskoja voisi hyvin olla enemmänkin, niin siihen sopii hyvin se un hermana, una hermana. Mutta sitten kun on esimerkiksi novio, novia, poikaystävä, tyttöystävä, marido, mujer, tällaisia, mitä aina nyt on vaan se yksi, niin silloin käytännössä espanjanen ei laita tänne ikinä sitä un novio ja una novia, vaan sanotaan vaan tengo novio, tengo marido, tengo mujer. Toki voisit sanoa myös vaikka, että estoy casado. Tämä oli myös perhesanastoa nämä divorciado, eronnut ja soltero, naimaton. Eli sellainen tietty vocabulario basico, niin kuin täällä on, niin näistä perhesanoista on hyvä osata. Ja sitten tosiaan ideana se, että kun on el padre, la madre, isä ja äiti sanat, niin sama juttu oli tässä sisko ja veli, niin me laitetaan se maskuliinisana, eli toi isä, monikkoon, los padres. Se tarkoittaa isät, mutta se tarkoittaa myös vanhemmat, koska se idea on se, että se maskuliinimuoto monikossa sisältää sen vastaavan feminiini, naispuolisen. Eli los padres on vanhemmat. Ja tämä on ollut meillä ykköskurssillakin jo esillä, kun meillä on senior ja seniora, Mr. and Mrs., herra ja rouva. Me voidaan puhutella tällaista herra ja rouvaa yhdessä tuolla seniores-sanalla. Ja se olisi sitten niin kuin se pariskunta. Suomesta puuttuu semmoinen niin kuin herra ja rouva, miten heitä voisi puhutella yhdessä järkevästi yhdellä sanalla, mutta Espanjassa se on. Eli tarkoittaa sitä, että kun meillä on just hermano, veli ja la hermana, ja jos me halutaan puhua sisaruksista yhdessä, englannissa on se siblings ja suomessa on sisarukset, mutta Espanjasta puuttuu sellainen sana, käyttää sitten tätä velisanaa monikossa, eli los hermanos. Ne sisältää ne siskot sitten myös. Eli jollakin tavalla on hyvä osata kertoa. Se voi olla just se, niin kuin sanoin, että tentissä on vähän sellainen pidempi kirjoitustehtävä niin, että kerro vähän jotain perheestä siinä. Voi tietenkin soveltaa ja vähän keksiäkin jotain, mutta just kannattaa kerrata tämä vokabulario. Baasiko ja myös tämä tener-verbi sitten ihan, se oli jo ykköskurssilla, mutta edelleen tietenkin ne ykköskurssinkin asiat. No sitten ihan lyhyesti tästä tiempo libre, las aficiones, eli just tämä afición-sana, mikä on espanjan harrastussana, niin on hyvä muistaa una afición. Tosin myös tämä englannin hobby, ne sanoo sitten hobby, harrastussana on käytössä. Eli jotain näitä tekemisen verbejä, eli jugar al fútbol, pelata verbi. Tähän me törmätään myös sitten, kun katsotaan niitä vokaalimuutos. Eli jugar oli yksi näistä. U vaihtuukin ueksi, tulee juego, ja siihen liittyy aina vielä tämä al-yhdistelmä, tämä a plus l, koska melkein kaikki tällaiset pallopelit on maskuliineja,
käytetään näitä englannin sanoja volleyball, football, tennis, golf, niin sitten siinä on toi all, juego all football. Ää, Toki kannattaa muistaa, että on just tämä Gustar-verbi on ihan kätevä siinä, että jos haluaa välttää sen, ettei tarvitse osata tai muistaa, miten tämä varsinainen verbi taipuu, niin silloinhan te voitte käyttää sitä tälleen perusmuodossa just tämän Gustar-verbin jälkeen. Me gusta jugar, tykkään pelata. Me gusta tocar, la guitarra, tykkään soittaa kitaraa. Eli just puhuttiin noista Gustar-verbeistä, niin ne on usein tälleen apuverpejä, ja sitten kun siihen perään tulee se pääverbi, niin se tulee aina perusmuodossa. Mutta jos te yksinään käytätte yhtä verbiä, kysytte tokas la guitarra, soitatko sinä, niin silloin pitää aina muistaa taivuttaa sitä verbiä. Senkin voi kysyä, että te gusta tocar la guitarra, tykkäätkö soittaa kitaraa? Mutta tosiaan tässä nyt nämä kaksi verbiä sen takia, kun nehän on molemmat englannissa play. Play football ja play guitar. Mutta Espanjassa oli tämä, että pelataan, pelataan, tämä jugar on se pelata, mutta sitten kosketetaan näitä soittimia. Eli tokar-verbi olenkin koskettaa. Toko el piano, kosketan pianoa, eli soitan pianoa. No sitten ehkä kaikkein tärkein aihe tässä ykkösosiossa oli kuitenkin tämä ravintola, ennen restaurante. Harjoiteltiin vähän sitä tilaamista, ja tässä näkyy ihan pikaisesti vähän tätä ravintolasanastoa ja nämä yleisimmät tavat, miten nyt tehdään se tilaus. Eli oli nämä para mi, minulle, tomo, minä otan, tai voi a tomar, aion ottaa, se lähifuturi. Tai sitten jos tekee tavallaan kaverillekin tilaa, niin para nosotros, meille, tomamos una paella, otamme paellan, tai vamos a tomar. Eli nämä on samat kuin siellä kahvilassakin tietenkin, niin käy sitten ravintolatilaukseen. Ja sitten siellä oli nämä 5 tällaista tavallaan sanontaa, niin mitkä kannattaa opetella hyvin. Tämä on sellainen aihe, mikä aina tentissä kyllä kysytään, että pyydetään sitten joko täydentämään joku teksti tai sitten tilaamaan jotakin, niin niitä ruokia ja juomia ei tarvitse erikseen kaikkia tietenkään paljon osata, mutta jotain yleisimpiä, niin kuin tähän on nyt mainittu näitä. De primero alkuruuaksi, esimerkiksi ensalada mixta, sekasalaatti tai sopa de verduras, vihanneskeitto, joka on se gazpacho usein Espanjassa. De segundo, tässä oli nämä järjestysnumerot käytössä, eli ensimmäiseksi, toiseksi, sama kuin alkuruuaksi ja pääruuaksi. Filete de ternera oli siis esimerkiksi se vasikan leike, eli käytännössä se on niin kuin naudan lihaa. Una paella, eli ihan tuttujakin sanoja tietenkin ruokia voi käyttää. Juotavaksi siinä käytettiin tätä verbin perusmuotoa beber ja prepositio para beber, copa de vino, lasillinen viiniä, botella de agua, 1 pullo vettä. De postre, sitten jälkiruuaksi, helado de vainilla, vaniljajäätelö, un flan, joku tällainen paahtovanukas, una fruta. Eli meillä oli se menu del dia, niin sen voi kerätä silleen, että vähän muutamia ruokia sieltä opettelee. Ja sitten la cuenta, por favor, eli se lasku kiitos, niin ihan yksinkertaisesti voi vaan sanoa la cuenta, por favor. Mutta nämä oli nyt näitä ykkösosion näitä teemoja, ja se varsinainen kielioppi liittyi näihin adjektiiveihin ja näihin 2 ser ja estar-verbiin, mitkä tietenkin tuli jo ihan siellä ykköskurssin alussa, mutta nyt se uusi asia oli se, että kumpi näistä verbeistä pitäisi valita, kun meillä on joku adjektiivi. Ja siihen oli se sääntö, että ser-verbiä käytetään pysyvistä asioista, eli permanente. Tässä pitäisi lukea, että pysyvä tai hitaasti muuttuva asia. Esimerkkinä nyt sitten
Ammatit, soi professor, kansallisuudet, soi finlandes, tämmöinen ulkonäkö, soi alto, olen pitkä. Ymmärrätte, että nämä on käytännössä hyvinkin pysyviä. Pysyviä. Toki ammatin voi vaihtaa, kansalaisuuden voi vaihtaa, mutta ainakin nyt tämmöinen pituus ja lyhyys, niin sitä on aika mahdoton siihen vaikuttaa. Mutta sitten myös vaikka soi hoven, olen nuori, sehän ei valitettavasti ole pysyvää, mutta se on kuitenkin tämmöinen niin hitaasti muuttuva asia. Eli silloinkin valitaan ser. Tai olen opiskelija. Harva nyt on koko loppuelämänsä opiskelija, mutta se tosiaan estar-verbi kanssa, se pitää olla hyvinkin nopeasti muuttuva se. Silloin käytetään estar, mutta jos on tämmöinen hyvinkin hitaasti muuttuva asia, niin oikeastaan se rajatapaus on aika hyvä mun mielestä tässä tämä, eli myös kaikki värit. Kaikki värit sanotaan aina ser-verbillä. Ajatellaan, että jos se esine on tietyn värinen, niin se on aika pysyvästi sen värinen, mutta kun sen kuitenkin voi maalata, niin tavallaan siinä on nyt se, että se on sitten kuitenkin melko hitaasti. Se maalaaminen se on sinänsä jo melko hankala ja hidas operaatio, kun sitten taas tämä täällä, että pöytä on likainen, niin ymmärrätte, se on sitten aika nopeasti. Eli siinä on just espanjalaisen mielestä just se raja, että sä voit maalata sen pöydän, mutta se on jo vähän isompi operaatio kuin se, että sä pyyhit sen puhtaaksi. Eli nyt tämä likainen puhdas menee tänne estar-verbin puolelle. Se on tämmöinen momentaaneo. Eli siihen sopii, taisin sanoakin silloin, että jos siihen sopii se tällä hetkellä. Eli se on vähän hassu sanoa, että pöytä on tällä hetkellä punainen. Mutta tähän sopii se, että pöytä on tällä hetkellä likainen. Tavallaan sellaista voi käyttää vähän niin kuin suomalainen joutuu. Espanjalainen ei joudu tätä edes miettimään, se on hänelle niin selvä se. Mutta suomalainen voi joutua miettimään, että kumpaan tämä nyt sitten kuuluu, että onko momentaaneo vai permanente. Se on vähän jossain tapauksessa häilyvä se raja. Ja sama juttu estoy enfermo, estoy nervioso, jos on sairas tai hermostunut, tämmöiset tunnetilat yleensäkin, niihin sopii niin kuin tällä hetkellä sairas, tällä hetkellä hermostunut. Niin, niin ne on semmoisia, mitkä voi vaihtua sitten melko nopeastikin. Tai just vaikka auki ja kiinni. Restaurante está abierto, se on tällä hetkellä auki. Niin käytetään estar-verbiä. Tässä pakko mainita, että muistakaa myös, että tämä estar oli aina se sijainti, niin se nyt vähän sotkee tämän tällä hetkellä. Eli kun teidän pitää sanoa, että Madrid está en España, Madrid sijaitsee Espanjassa, niin silloinhan ei voi ajatella, että Madrid sijaitsee tällä hetkellä. Se ei sovi sen sijainnin kanssa, mutta aina kun se on niin kuin olla-verbi ja joku adjektiivi, että siinä on joku adjektiivi, niin silloin te voitte miettiä sitä tällä hetkellä. Toinen, mikä valitettavasti vähän sotki tätä juttua, oli tämä siviilisääty, eli el estado civil. Oli just puhetta tuosta casado, että nämä on näitä perheeseen liittyviä, oikeastaan niin kuin perhesanastoa, tämä siviilisääty. Niin siinä oli sitten tällaista vähän, että nämä kaksi verbiä, ser ja estar, käytettiin vähän niin kuin sekaisin. Eli tässä oli ne yleisimmät nyt mainittu, että yleensä naimisissa sanotaan estoy casado. Ja myös sitten eron sanotaan estamos, estar-verbillä. Mutta sitten kuitenkin tämä naimaton sanotaan, että se olisi mukaan tällaista pysyvää sitten tämä naimattomuus, soi soltero. Mutta näihin sanoinkin, että näissä kyllä jossain tapauksessa espanjankin voi sanoa, että estoy soltero, se ei ole väärin. Eli käytännössä pakko hyväksyä esimerkiksi tentissä niin ne molemmat, koska niihin ei ole semmoista ihan sellaista kielioppisääntöä, että kumpaa olisi. Siinä on vain tämmöiset vakiintuneet käytännöt, että toi soi soltero on yleisempi kuin estoy soltero, mutta molemmat hyväksyttäisiin. Mutta se on ainoastaan nyt tämä siviilisääty, missä on tällainen tavallaan, että ei ole niin saatu sovittua niitä, kumpaa käytetään. Ei ole semmoista, tai tavallaan on vakiintunut, mutta ei ole semmoista niin kielioppisääntöä.
Ja sitten ykkösosiossa tuli vielä just nämä gustar, encantar, interessar, mitkä me jo käytiinkin, mutta me käytiin ne tuossa perfektissä, niin tästä näkyy nyt se, mitä tentissä sitten. Tentissä niitä pitää osata käyttää tälleen presenssissä, eli muistatte sen, että pakollinen tämä datiivi, eli objektipronomini me, te, le, nos, os, le, se on aina verbin edessä. Ja sitten verbistä on käytössä vain tämä yksikkömonikko, eli tämä yksikön kolmas ja monikon kolmas, eli joko gusta tai gustan, encanta tai encantan, interessa tai interessan. Eli ne oli nyt ne kaksi perusjuttua, pronomini ja se, että verbi ei taivukaan normaalisti. Tässä on ihan muutama unos ejemplos. Me gusta el helado, tykkään jäätelöstä, eli minua miellyttää jäätelö. Me gustan los vinos españoles, eli jos se on monikkossa, mistä puhutaan, nyt puhutaan espanjalaisista viineistä, niin silloin pitää sanoa minua miellyttävät ne espanjalaiset viinit. Me gustan. Eli aina ihan sen mukaan, että mistä on puhe. Te gusta este vestido? Tykkäätkö tästä mekosta? Sinua miellyttääkö tämä mekko? Eli vestido on se, the dress. Ja sitten huomio, siellä on kaksi asiaa. Tykkäätkö tästä mekosta ja tästä puserosta, tai sitä vaatesanastoa, niin silloin se on myös monikko. Siinä on kaksi vaatekappaletta, niin te gustan este vestido y esta blusa. Ja sitten vielä muistutus teitittelystä, eli jos te puhuttelette jotain herraa, senior Garcia, niin pitää valita aina espanjassa teititellään sillä hän muodolla, eli nyt se on toi le gusta. Le gusta escuchar música. Tykkäättekö te kuunnella musiikkia? Ja sitten tosiaan tämä se painollinen muoto näkyy nyt tässä, että kaikkiin isoin virhe, mikä tässä nyt oikeastaan tosiaan mahdollisesti voisi tehdä, olisi käyttää näiden verbien kanssa sitä tavallista minä-sanaa. Siitä oli puhe, että se ei ikinä sovi näiden verbien kanssa, se minä, se jo, tai se sinä, se tu, se tavallinen minä ja sinä. Sinä-sana, ja se johtuu siitä, että siinä on nyt jo se minua, ja sitten siihen voidaan laittaa vielä se painollinen minua, mikä oli tämä ami, ati. Niin nyt on pakko käyttää jotain tällaista objektimuotoa näistä, eikä sitä tavallista minä-sanaa. Ja kieltosanan paikka vielä, eli tässä ei ollut vielä yhtään esimerkkiä. Jos on kielteinen lause, niin se tulee tonne ihan ton tavallisen pronominin eteen, eli nomegusta, notegusta, nonoskusta. Ja sitten jos käyttää sitä painollista, niin se aloitetaan kuitenkin sillä ami nomegusta. Eli tarkkana ton kieltosanan kanssa. Ati notegusta. A Juan nolegusta. Juan ei pidä. Eli jos siellä tosiaan mainitaan joku henkilö, Juan, poikaystäväni, Lopezin pariskunta, niin silloin se lause pitää alkaa tällä prepositiolla, että me saadaan se Juan ja häntä miellyttää, tai poikaystävääni häntä, Lopezin pariskuntaa. Eli siinä näkyy se, että se on tavallaan se, verbit käyttäytyy eri tavalla, eli ei tule se, että minä pidän, sinä pidät, vaan että minua miellyttää, niin meidän on pakko sanoa siihen, että Juan ja miellyttää. Eli tässä oli nyt taivutettu tämä gustar-verbi, mutta ihan samalla tosiaan sitten encantar ja interessar. Encantar voi aina kääntää rakastaa. On pitää tosi paljon jostakin, eli me encantatu idea. Rakastan, sulla on mahtava idea. Tykkään tosi paljon sun ideasta. Ja tässä on ihan hyvä huomata, että silloin Espanja ei enää ikinä korosta tätä. Espanjaksi ei ikinä sanota me encanta mucho tu idea, koska tämä encantar sisältää jo sen, että pitää tosi paljon, niin se on sitten jo niin kuin, se ei sovi enää tämän. Ei voi tavallaan sanoa, että rakastan paljon. Eli me encanta on jo tosi vahva, voimakas sinänsä. Niin. Tai sitten hän muodossa, niin tosiaan le encanta la musica rap. Hän rakastaa rap-musiikkia. Ja me interesa la historia.
Minua kiinnostaa. Ja tämä oli nyt helppo, kun Suomessa on samanlainen. Minua kiinnostaa, sinua kiinnostaa. Sitten vaan kieltosanan paikka tosiaan. A nosotros no nos interesa la biología. Meitä ei kiinnosta, koska se kieltosana on nyt eri paikassa kuin Suomessa. Ei meitä kiinnosta. No nos interesa. Ja tännekin sitten muistaa aina laittaa sen N-kirjaimen, jos täällä olisi vaikka la biología y la geografía, jos olisikin mainittu kaksi, eli monikko, biologia ja maantieto, niin no nos interesan, kun puhutaankin sit kahdesta asiasta. Mutta joo, seuraava, mikä ollaan edelleenkin siinä siinä oli paljon asioita tässä parte uno. Viimeisenä oli tämä vokaalimuutos. Verbit, ja tähän on laitettu nyt nämä kaksi ehkä kaikkein yleisintä, tämä poder ja pensar. Yleisintä siis siinä mielessä, että ne oli just nämä O vaihtuu UEksi. Eli tuossa poder, se on kuitenkin ER-päätteinen verbi, niin sitten nämä päätteet on ihan säännölliset. Ja sitten toinen muutos, että E vaihtuu IEksi. Pensar-verbistä tuleekin pienso. Mutta tosiaan muistakaa, nämä ei ole epäsäännöllisiä verbejä, ja sen takia nämä kaikki päätteet on ihan säännöllisiä. Täällä on mainittu myös toisena esimerkkinä toi dormir, nukkua. Menee samalla siis kuin poder, että minä nukun olikin sitten duermo, duermes. Ja pensar verbin kanssa samanlainen on vaikka empezar, eli aloittaa. Empiezo, minä aloitan, minä alan tehdä jotakin. Eli nämä kaksi on hyvinkin yleisiä muutoksia. Voidaan laittaa tänne vielä yksi esimerkki. Meillä on ollut toi volver, mikä on palata, tulla takaisin. Harjoiteltiin kerran tämän kanssa. Eli jos törmäät tällaiseen verbiin, missä on O siellä verbin täällä keskellä, niin silloin aina pitää vähän miettiä, että tämä nyt saattaa olla tällainen vokaalimuutos. Verbi, eli tosiaan volver myös, se ei ole, siitähän tulisi Volvo, jos se olisi ihan tavallinen, niin se olisi Volvo, se minä palaan, mutta nyt se onkin vuelvo, vuelvo. Vuelvo a Finlandia el 3 de febrero. Palaan Suomeen 3. helmikuuta. Ja samaten voidaan laittaa yksi esimerkki tänne E vaihtuu IEksi, tällainen kuin valehdella, mentir. Nämä ei ole ehkä nyt ihan niitä kaikkein yleisimpiä, mutta näitä on siis tosi paljon. Mutta ihan vaan tosiaan esimerkkinä, että jos on tämmöinen uusi verbi, missä on se E-kirjain tuolla, niin sitten melkein kannattaa jostain tarkistaa, että onko se nyt sitten vokaalimuutos vai ei, koska se on niin yleistä, että se on niin kuin mahdoton tietää. Se voi olla tai se ei ole. Niin mentir, tosiaan, jos se olisi ihan säännöllinen, niin siitä tulisi mento, valehtele, mutta nyt se onkin miento, minä valehtelen. Ja tämä on yksi sellainen tavallaan espanjan kielen hankaluus, tai tässä on sellainen kohta, mistä ei voi niin kuin tavallaan sitä ei voi nähdä siitä, koska sitten on kuitenkin verbejä, missä se ei vaihdu. Mutta onneksi kuitenkin on onni se, että nyt se koskee vain tätä O- ja E-kirjainta, eli mitkään muut. No, tässä on tämä hugar. Hugar on nyt ainoa niin kuin tavallaan poikkeus, eli siellä se U-kirjain vaihtuu UEksi, niin kuin oli tuossa aikaisemmin puhetta, mutta tämä on ihan poikkeus. Tuli se juego al tenis. Ja sitten on vielä tämä kolmas ryhmä, mutta tämä on myös tosi pieni, että niitä on ehkä vain kymmenkunta verbiä koko espanjan kielessä. Tässä on laitettu nyt nämä kaksi yleisintä, eli pedir ja elegir, missä toi e vaihtuu sitten pelkäksi iiksi. Ja silloin se verbi muuttuukin aika paljon. Eli pyytää ja tilata, niin onkin pido. Mutta muistakaa, se muutos tapahtuu aina kaikissa yksikön muodoissa ja sitten tuossa monikon kolmannessa. Eli se oli myös sellainen sääntö, että se ei ikinä tapahdu näissä me ja te. Podemos, podeis, pensamos, pensais ja pedimos, pedis. Ne on ihan säännölliset muodot aina nämä.
monikon ensimmäinen ja toinen. Eli kannattaa vaikka just tosiaan sitä verbikonjugaattoria, mitä me ollaan joskus yhdessäkin käytetty, tai sitten jostain muulta nettisivulta, tai sitten kysyy tekoälyltä, niin saa jostain kyllä vastauksen. Ja toinen, mikä helpotti nyt nämä vokaalimuutosverbit, niin ne voi unohtaa siinä perfektissä. Ja myös kaikissa muissa aikamuodoissa käytännössä. Eli ne liittyy vaan näihin presens-muotoihin. Eli jos sä puhutkin menneisyydessä, käytät sitä perfektiä, tai sitten vaikka sitä, sit kun opit sen espanjan imperfectin, niin silloin ei ole näitä vokaalimuutos. Ihan on siellä pari poikkeus, mitkä liittyy vaan näihin IR-verbeihin, mutta käytännössä voi unohtaa. Ää, Vielä tärkeä juttu ennen kuin mennään tuohon kakkososioon, eli nämähän on usein kanssa just tämä poder, voida, englannin can ja pensar, ajatella. Tämä on myös sellainen aikoa, niin kuin mitä aiot tehdä, ja piensas hacer, niin ne on usein tällaisia apuverpejä, niin silloin oli tärkeää muistaa tämä sääntö, että kun käyttää kahta verbiä peräkkäin, niin vaan se ensimmäinen taipuu, ihan niin kuin Suomessa. No puedo bailar, en voi tanssia. Eli se bailar tulee ihan siihen perusmuotoon. Quiero comer carne, haluan syödä lihaa. Ja nyt täytyykin muistaa toi querer-verbi, mikä oli se haluta. Ja se oli myös yksi näistä ihan yleisimmistä, missä e vaihtuu ieksi. Eli se oli tosiaan tämä quiero comer, haluan syödä. Quiero comer carne. Pelkkä karne, tosiaan lihaa, ruoka- ja juomasanoista. Yleensä jätetään pois nämä artikkelit, ei sanotakaan la carne, koska se la carne olisi niin kuin liha, the meat. Niin sitten että saadaan se, niin kuin, ihan niin kuin englannissakin, I want to eat meat. Pelkkä se meat, karne on, se vastaa Suomen lihaa. Pescado, kalaa. Pan, leipää. Eli bevo, café, juon kahvia. Okei, vamos a parte dos, eli kakkososio liittyy aika paljon matkustamiseen, eli myös sama juttu kuin siinä perhejutuissa, niin tämmöinen tämmöinen vocabulario basico perussanasto liittyen matkustamiseen. Tässä on ihan muutama sana otettu esille, mutta teillä oli erikseen sellainen matkustussanasto siellä annettu, niin se kannattaa kerrata. Eli salir-verbi on lähteä ja sitten sen vastakohta llegar saapua. Salir oli myös mennä ulos ja siitä tuli tämä salida, eli se oli se espanjan exit, eli uloskäynti, la salida, la llegada, sitten se saapuminen, tai voidaan puhua vaikka saapuvat lennot, niin llegadas, ja lähtevät junat, salidas, monikossa sitten. Salilla on IR, eli tulee nämä iimos, iis, tässä on nyt koko verbi näkyvillä. Ja minä-muoto oli vähän poikkeuksellinen, sinne tulee toi G, salgo. Salgo alas 9. Lähden ulos tai lähden kello 9. Mutta jos vaikka sanoo, että juna lähtee 3:30, niin silloin pitää valita toi sale, eli se hän lähtee, juna lähtee. El tren sale a las 3:30, 3:30. Kellonajoissahan voi myös käyttää niitä 15:30, eli espanjassakin voi sanoa a las 15:30. Varsinkin just tälle aikatauluissa, niin se on ihan yleinen, että käyttääkin niitä numeroita, mitä siinä on, mutta mikään ei tietenkään estä sanomasta 3:30. Llegar sitten taas ihan säännöllinen, tulee llego, minä saavun, I arrive. Llego a las 11, saavun 11. Ja sitten tietenkin ihan itse matkustaa, verbi se oli jo ykköskurssilla viajar. Siitä tulee viaje, eli matka, ja sanotaan buen viaje, hyvää matkaa.
Ja tässä oli just se tapaus, että bueno-sanasta tiputetaan se O-kirjain, että ei sanotakaan bueno viaje, vaan buen. Sama tapahtuisi tuossa maalo, jos nyt toivotettaisiin huonoa matkaa, niin mal. Mutta voihan se vaikka sanoa, että se oli huono matka, niin ha sido un mal viaje. Bueno ja maalo oli ne adjektiivit, mitä yleensä tulee pääsanan eteen. Ja kaikki muut tuli sitten sinne mieluun, tai yleensä pitääkin laittaa sinne pääsanan jälkeen. No sitten tässä on laitettu myös volar, mikä on myös näitä vokaalimuutos, mutta tästä meillä oli puhe, että espanjainen ei käytä tätä silleen, että lennän Pariisiin, vaan silloin kun menette lentokoneella, niin pitää ottaa se lentokone tai mennä sillä lentokoneella. Mutta tästä volar-verbistä tulee kuitenkin toi el vuelo, eli lento-sana, niin se on ihan sitä perussanastoa. Mutta esimerkiksi, että tomamos el avion a Paris, tomamos el tren. Kaikki kulkuneuvot voidaan ottaa, silloin niitä käytetään sen artikkelin kanssa. Tomar el coche, otetaan se auto, otetaan se juna. Mutta sitten jos mennään verbillä vamos, niin kuin englannissakin, niin by plane, niin silloin siellä on se prepositio en. Vamos en avion, vamos en tren, voi en coche, menen autolla. Sitten jompikumpi, mutta et pitää ne silleen erillään, ettei mene sekaisin. Ja sitten oli vielä vähän tätä matkatavaroita, kun yleensä on aina mukana, niin se oli espanjaksi toi equipaje, tengo mucho equipaje. Minulla on paljon matkatavaroita, la maleta grande, vaikka iso matkalaukku, el bolso pequeño, pieni kassi. Eli nyt vain esimerkkinä tästä matkustussanastosta. Ja sitten yksi aihe oli tämä sää, que tiempo hace. Tässä on nyt hyvin lyhyesti, eli yleisesti osaa vastata tähän kysymykseen, ymmärtää tämän kysymyksen, että millainen sää on. Espanjan kysyy aina tällä tiempo-sanalla. Tiempohan oli sekä aika että sää, mutta nyt se tarkoittaa sitten säätä, eli oikeastaan siinä lukee, että mitä sää tekee, millaista säätä on, millainen keli on, millainen ilma on. Suomessa on monta tapaa kysyä, mutta espanjan kysyy aina que tiempo hace. Eli hace, tehdä verbi on nyt siinä taipumattu. Käytetään sitä hän-muotoa siitä, mutta se ei nyt taivu, koska se ei ole oikeastaan se tehdä verbi nyt, vaan se on niin kuin sääilmauksissa oleva. Eli silloin se on yleensä näissä vastauksissakin, että hace sol, tekee aurinkoa, eli on aurinkoista. Hace frío, on kylmä tai kuuma. Hace viento, on tuulista, eli tekee tuulta. Nämä oli kaikki substantiiveja. Siitä oli puhe, eli sen takia näitä voi korostaa sillä mucho-sanalla. Tekee paljon, on niin kuin tosi aurinkoista, niin sanotaan hace mucho sol. Tekee paljon kylmyyttä sananmukaisesti, niin sen takia se on mucho calor. Se hämää, koska Suomessa sanotaan adjektiiville, että on tosi kylmä tai on tosi kuuma, mutta nämä ei olekaan nyt adjektiiveja Espanjassa, nämä sääilmaukset. Niin sen takia Espanja sanoo hace mucho frío tai hace mucho calor, hace mucho viento, paljon tuulta. Sitten oli erikseen niitä caliente, vaikka on olemassa sitten lämmin ja kuuma, caliente. Ja adjektiivejahan sitten korostetaan sillä muy caliente, tosi kuuma, mutta sitä ei käytetä silloin, kun puhut säästä, vaan säästä on aina tämä calor ja frio. Mutta sitten oli kuitenkin kaksi omaa verbiä, mitkä kannattaa muistaa, eli sataa lunta, ensin sataa vettä, eli llueve, eli sille on nyt oma verbi. Tässä taas näkyy se, että se puuttuu se it. Englannissa on it rains tai it snows, mutta espanjassa kun ei ole sitä sellaista se-sanaa, niin sanotaan vain llueve ja nieva. Sitten voidaan erikseen kysyä, que temperatura hace, että mikä lämpötila on, tai cuantos grados, montako astetta.
Niissäkin on tämä ase. Ase 20 grados. Jos on lämmintä, niin yleensä ei sanota tätä sobre zero, eli yli nollan. Mutta jos on pakkasta, niin käytetään tätä bajo zero, eli alle nollan. Hace 5 grados bajo cero. No sitten tietenkin lämpö tai näihin sääilmauksiin liittyy tavallaan myös vuodenajat, eli se idea, että vähän osaa vaikka kertoa, millainen sää Suomessa on keväällä tai millainen sää on yleensä talvella. ¿Qué tiempo hace en primavera tai en invierno en Finlandia? Eli estaciones del año oli ne vuodenajat. Pelkkä estacioneskin käy, mutta tämä estación oli myös asema. Eli sama sana niin kuin season ja station. Niin siinä on tavallaan, että se voi mennä, pieni mahdollisuus, että se menee sekaisin, niin sen takia voi sanoa sitten estaciones del año. Puhuu niistä vuoden ajoista eikä mistään asemista. Proximo-sana on aika yleinen, eli se kanssa taipuu, eli la próxima primavera tai el próximo otoño ensi syksynä. Eli nyt kun osataan myös puhua tulevaisuudesta sillä lähifuturilla, niin on hyvä osata jotain näitä ilmauksia, että vaikka kertoa, mitä aikoo tehdä sitten ensi syksynä. El próximo otoño voy a viajar a España. Aion matkustaa. Sen voi myös sanoa tällä, että pienso viajar. Se on ihan sama kuin se lähifuturi. No sitten tuli myös kuukaudet. Muistatte, ne viikonpäivät tuli jo ykköskurssilla. Ne on edelleen tietysti hyvä osata ne lunes, martes, miércoles. Mutta tällä kakkoskurssilla nyt erikseen sitten nämä los meses, eli kuukaudet. Kuukausi oli el mes, ja siitä sitten monikko toi los meses. Ja ne oli hyvinkin samannäköiset kuin Englannissa, paitsi toi tammikuu, enero. Febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. Ja niissä on myös prepositiona sitten en, sama kuin noissa vuodenajoissa, että helmikuussa, keväällä. Käytännössä yleensäkin aina tämä en-prepositio vastaa näitä Suomen SSA ja LLA. Vaikka että syntymäpäiväni on, niin tästä itse asiassa puuttuukin se vielä se la fecha, eli se on jäänyt pois. Eli se, että osaa sanoa sen päivämäärän ja vaikka tosiaan oman syntymäpäivänsä el cumpleaños oli se syntymäpäivä. Mi cumpleaños tai la fecha on sitten se päivämäärä. Esimerkiksi tänään, que día es hoy? Mikä päivä on tänään? Jos tentissä vaikka voi olla sellainen kysymys, niin että tarkoitetaan, että kuinka mones päivä, niin sitten osaa sanoa, että hoy es el 3 de diciembre, 3. joulukuuta. Ja nämähän tuli aina perusluvulla, paitsi se ensimmäinen, jonka voi sanoa myös, jos vaikka syntymäpäivä olisi 1. heinäkuuta. Tämä cumpleaños on vähän erikoinen sana, kun siinä oli toi S sitten myös yksikössä, koska se muodostuu niin, että cumple ja años, se muodostuu tuosta verbistä cumplire, joka on täyttää, eli täyttää vuosia, cumpleaños. Juan cumple 3 años. Juan täyttää 3 vuotta. Niin se on tavallaan muodostunut ihan siitä. Niin sen takia se on vähän erikoinen substantiivi. Se ei olekaan syntymäpäivä, niin kuin Suomessa ja Englannissa, vaan siellä on toi annios, että kuinka monta vuotta sitten täyttää. Mutta sanotaan näin, että mi cumpleaños es el uno, eli nyt voi käyttää peruslukua. Siellä on aina toi el, määrä, maskuliiniartikkeli tuossa. Mutta tässä voi laittaa nyt sen järjestysluvun, mikä oli se primero, sama kuin se alkuruoka. Eli ensimmäinen primero. De junio, 1.
Ja laitetaan se heinäkuu, minkä mä sanon. Eli de-prepositio sitten vielä tonne ennen kuukautta. El 3 de diciembre, el uno, el primero de julio. Ja sitten vielä tämä on nyt viimeinen, on siellä vielä numerotkin tulossa ennen kuin päästään osioon, mutta ihan pikaisesti, mitä tästä shoppailusta pitäisi muistaa. Eli ensinnäkin se, että on tämä ostaa verbi, comprar, quiero comprar unos pantalones. Siellä voi olla tentissä joku tilanne, että tee lyhyt dialogi vaikka asiakkaan ja sen myyjän välillä. Ja silloin asiakas pitäisi vaikka aloittaa, että mitä hän nyt etsii tai mitä hänen täytyy ostaa tai mitä hän aikoo ostaa. Ja tässä on nyt just esimerkkejä tästä, että meillä on kaksi verbiä lauseessa, niin silloin tämä toinen verbi tulee aina tähän perusmuotoon ostaa. Haluan ostaa housut. Quiero comprar unos pantalones. Aion ostaa teepaidan. Voy a comprar una camiseta. Tai minun täytyy ostaa uudet kengät. Tengo que comprar unos zapatos nuevos. Eli sama juttu niistä vaatteista, että ihan se perussanasto vaatteet oli siellä ropa. Se on yleensä yksikössä. Niin osaa sitten vaikka kertoa, mitä vaatteita sulla on nyt päällä. Eli se oli se kysymys, ke, ropa, jevas. Jevar-verbi on ihan säännöllinen. Pitää päällä tai kantaa. Mitä vaatteita kannat tavallaan päälläsi. Llevo una camiseta roja, vaikka punainen teepaita, ja unos pantalones negros, mustat housut. Mutta sitten kun ollaan siellä shoppailemassa tai mennään shoppailemaan, niin Espanjassa oli tällainen rakenne, että nyt kun ei mennäkään tiettyyn paikkaan eikä olla missään tietyssä paikassa, vaan ollaan tällaisessa tilanteessa, niin se prepositio on toi de. Että sanotaankin vamos de compras, mennään ostoksille. Tai estamos de compras, olemme ostoksilla. Eli pieni tai aika isokin siis ero siihen, että jos sä meet tiettyyn paikkaan, sun piti sanoa, että voi Madrid, menen Madridiin, tai olen Madridissa, estoy en Madrid. Mutta silloin se on aina se joku paikka, mutta silloin kun oli joku tilanne, niin sitten on tämä de. Sama oli siinä, että mennään vaikka tapaksille syömään niitä pikkunaposteltavaa, niin vamos de tapas. Tai jos vaikka menet lomalle, niin sanotaan, että voi de vacaciones johonkin tilanteeseen. Ja sitten tietenkin hintaa pitää ostaa. Ostetaan jotain, niin laitetaan tuohon, eli se hinta oli espanjaksi el precio. Miten kysyä sitä hintaa? Siinä on kaksi yleisintä tapaa. Tämä cuanto es, mikä meillä on jo kahvila jutuissakin ollut, tai cuanto cuesta. Ja näitä kysytään siis silloin, jos on joku yksikössä, että cuanto es la camiseta, paljonko on, tai esta camiseta, tämä teepaita, tai cuanto cuesta, esta blusa, tämä pusero. Eli costar, maksaa verbi oli myös näitä vokaalimuutosverbiä, eli o vaihtuu ueksi ja sen takia se on cuesta, cuanto cuesta. Ja sitten tässäkin, että muistaa sitten laittaa monikkoon, jos puhuukin housuista. Cuanto son los pantalones? Cuanto cuestan? Paljonko maksavat ne housut? Ja sitten oli vielä kolmas mahdollisuus käyttää sitä cuanto vale, minkä arvoinen joku on, mutta se on ehkä vähän harvinaisempi. Ja sitten värit, los colores, eli niistä tämä koskee kaikkia adjektiiveja nyt tämä sama asia oikeastaan. Eli muistatte, että on neliönmuotoisia, kaikki o-päätteiset. Tässä on nyt, eli liittyen just myös vaatteisiin, että osaa kertoa sitten niiden vaatteiden ja minkä vaan asian värejä tietenkin. Kysymys oli se, että de qué color, minkä värinen. De qué color es tu camiseta? De qué color es tu maleta? Minkä värinen on sinun matkalaukkusi? De qué color?
Eli suurin osa väreistä oli näitä O-päätteisiä. Tässä on nyt valkoinen ja punainen. Ja silloin ne oli aina oli olemassa 4 muotoa. Maskuliini, feminiini yksikössä ja maskuliini, feminiini monikossa. Blanco, blanca, blancos, blancas. Eli pitää olla tarkkana, että mistä puhuu. Una camiseta on feminiinisana, niin sitten pitää sanoa una camiseta blanca. Ihan niin kuin sanotaan Casablanca, valkoinen talo. Una Casablanca. White House. Rojo, roja, rojos, rojas. Ja tosiaan koskee kaikkia adjektiiveja. Meillä on vaikka se alto, pitkä ja bajo, lyhyt, niin niistä on silloin 4 muotoa. Mutta sitten oli konsonanttiloppuisia ja myös laitetaan vielä se E-loppuinen, vaikka verde, vihreä. Niin jos on mikä vaan konsonanttiviiminen kirjain, azul, sininen, gris, harmaa, tai sitten E-kirjain, verde, vihreä, niin silloin onkin sitten vain 2 muotoa, eli yksikkö ja monikko. Sanotaankin, että una camiseta azul. Ja tässä on tietysti sellainen tavallaan vaara, että haluaisi laittaa sinne sen feminiini, kun Espanjassa se yleensä on aina just, että on se feminiinitunnus A. Mutta nyt tähän ei ole olemassa sitä azulla-sanaa. Että se on vaan camiseta azul, camiseta gris, camiseta verde. Mutta sitten monikossa camisetas azules. Muistaa laittaa sitten sen ES-monikon. Pantalones azules, siniset housut. Väreissä oli sitten vielä tällaisia vähän erikoinen juttu, että on paljonkin taipumattomia, eli yksimuotoisia. Yleisimmät nyt ehkä just naranja rosa, eli oranssi ja pinkki, vaaleanpunainen. Ja sitten myös kaikki tämä niin kuin Ranskasta lainattu tämä beige, espanjassa sanoo beige. Eli jos käyttää jotain, niin kuin naranja on myös appelsiini, roosa on myös ruusu, ja beige on sitten ihan vaan ranskalainen sana, niin niitä ei nyt sitten voi taivuttaa, niistä ei ole edes sitä monikkoa. Eli bacon värinen teepaita tai teepaidat, niin espanjan sanoisi unas camisetas beige. Mutta kun se on vähän kuulostaa silleen töksähtävältä espanjassa, niin ne laittoi sen de color-sanan siihen eteen, että saadaan just se bacon värinen. Sama koski kaikki näitä yhdistelmävärejä, jos on azul oscuro, tummansininen tai verde claro, eli mikä vaan tumma tai vaalea, eli voi käyttää tätä oscuro ja claro sanaa sen värin jälkeen, vaikka vaalean keltainen olisi amarillo claro tai tumman punainen olisi rojo oscuro. Niin silloin tämmöinen yhdistelmäadjektiivi on taipumaton, eli sanottaisiin unas camisetas azul oscuro. Ja sinnekin voi laittaa sen de color azul oscuro, tumman sinisen väriset teepaidat. Mut periaatteessa nyt värejä on noin 10, niin niitä ei tietenkään taaskaan erikseen kysytä, mutta niin kuin sanoin, että osaa vaikka vastata tällaiseen kysymykseen, minkä värinen on sinun matkalaukkusi, niin, tai minkä väriset vaatteet, tai mikä on lempivärisi, tai joku tämän tyyppinen kysymys voi olla. No tässä näkyy nyt vielä nämä isommat numerot, kun ykköskurssilla tuli. Tämä oli nyt viimeinen asia sitten tässä. On siellä vielä noin omistuspronominit, mutta me ehditään kyllä. Tenemos tiempo. Numerot ihan pikaisesti, eli 100 eteenpäin ne meni niin, että kun tasaluku 100 on 100, tämä lyhyempi versio, niin sitten 101, 102 tarvitaan aina tätä pidempää ciento, ciento uno, ciento dos, ciento cincuenta y ocho. Eli se ja-sana tuli vain kymmenysten ja ykkösten väliin. Ja aina kun on jotakin yksi, niin siinä pitää olla tarkkana tämä numero 1. Jos on vaikka 101, niin siitä on aina se un ja una versio. Eli käytännössä niin, että jos te sanotte vaan, että 101, jos te sanotte sen numeron, niin se on ciento uno. Mutta jos te sanotte, että niin, että se jatkuu jotenkin, että on vaikka 101 autoa,
niin silloin siitä on sitten ne versiot un ja uuna, ihan niin kuin se epämääräiset artikkelit, että un coche ja una casa. Niin se näkyy nyt tässäkin, että jos haluan tosiaan, tai sanoa 101 taloa, niin se on ciento una casas. Ja sitten se 101 autoa olisi tosiaan ciento un coches. Eli tämä on ihan vaan se perus, se luku, se 101 on toi ciento uno, mutta muuten on sitten aina käytössä tämä un ja uno. 200 ja niin edespäin. Siinäkin oli tämä pidempi 100 sana sitten monikossa, eli doscientos, trescientos. Ja siitäkin on sitten feminiini, doscientas mujeres, 200 naista. Ja ihan oma sana tämä quinientos, se on nyt tässä sen takia taas isolla, eli 500 henkilöä, Espanjan sanoisi quinientas personas. Eli ei ole olemassa sitä cinco cientos, vaan quinientos. Ja 700, 900 pieni muutos, ei olekaan cientos eikä nueve, vaan setecientos ja novecientos. Mutta muuten nämä sataset menee ihan normaalisti. Ja sitten 1000, millä, tässä näkyy tämä vuosiluku, mil novecientos seten tai cinco, mikä aina sanotaan niin kuin suomalaisittain, eli 1970 ja 5, siellä on vain se ja-sana tuossa kohtaa, mutta ei voi siis sanoa niin kuin 1900. 2000 se on taipumaton, eli tämä mil-sana ei taivu. Dos mil, cuatro mil, 10 mil, 100 000 olisi 100 mil. Siinäkin on tuo lyhyempi 100. Ja sitten miljoona olisi un millón de. En Finlandia hay unos 5 millones de habitantes. Siihen tulee tuo de prepositio, mutta muihin näihin ei tule sitä. Nyt tavallaan voidaan ajatella, että palataan niihin perhesanoihin, eli jos yleensäkin kertoo perheestä, niin tarvitsee näitä omistuspronomineja, ja tässä näkyy ne espanjaksi ykköskurssilla. Meillä oli jo nämä mi, tu, su, minun, sinun, hänen. Niin oikeastaan se, mikä tässä oli nyt uutta, oli nämä monikon muodot, ja sitten tämä nuestro, vuestro, joka on vähän niin kuin adjektiivi, että siitä on sitten noin neljä muotoa sen mukaan, mikä on se pääsana. Eli tässä on ihan muutama esimerkki. Eli jos puhutte useammasta ystävästä, niin sanotaankin mis amigos. Se helposti unohtuu, kun kerran Suomessa ja Englannissa näistä ei ole erikseen monikkoa. Mis amigos se llaman Juan y Felipe. Kaikki menee monikkoon. Meidän koiramme on iso. Jos on yksi koira, niin se on nuestro perro, es grande. Mutta sitten jos niitä koiria on monta, niin kaikki sanat menee monikkoon. Nuestros perros son grandes. Ja sitten vielä feminiini tosiaan näistä nuestro, vuestro, niissä on toi nuestra, vuestra. Teidän talonne on vanha, vuestra casa es vieja. Kaikki sanat pitää laittaa feminiini. Muotoon jos sellainen feminiinimuoto, sitähän ei ihan aina ole, niin kuin puhuttiin just vaikka se harmaa, niin sitten sanottaisiin, että vuestra casa es gris. Siinä ei näy kuitenkaan sitä feminiinin aata. Ja sitten vielä huomatkaa tämä su-sana, kun se on täällä nyt sekä hänen että heidän. Eli jos tosiaan näet, jossain on tällainen lause, että su coche es americano, hänen autonsa on amerikkalainen, se voi olla myös, tarkoittaa, että heidän autonsa on amerikkalainen, ja se voi myös olla se teitittely, koska tässäkin nyt Espanjan teitittelee tällä hän-muodolla. Eli se voi olla myös teidän autonne on amerikkalainen, kun teitittelette jotain. Eli sitä on mahdoton tietää, jos näkee vain tällaisen yksittäisen lauseen. Mutta yleensähän siinä on joku tausta, tiedetään mistä puhutaan, niin yleensä siinä ei sitten tule kuitenkaan sekaannusta. Se on sille oikeasti vähän erikoinen, että hänen ja heidän on sama sana. Vaatteiden kanssa me harjoiteltiin näitä
tämä tässä, tuo tuossa ja tuo tuolla. Eli Espanjassa oli kolme tavallaan tasoa ja suomalaisen on se helppo ymmärtää, kun Suomessakin on erikseen just tässä, tuossa ja tuolla. Eli oli nämä este, esta, estos, estas silloin, kun sä sanot this, englannin this, eli se on se selvästi tässä lähellä. Esimerkkinä este coche es muy caro. Tämä auto on hyvin kallis. Se on se auto, mikä nyt on, täytyy olla siinä aika lähellä, tai sä näytät jotain kuvaa, missä on just this car, tämä auto. Mutta sitten tavallaan pitää miettiä, jos käyttääkö ese vai akel, että onko se nyt sitten tuossa vähän kauempana vai tuolla selvästi kauempana. Se on ihan, riippuu sitten tilanteesta. Eli esimerkiksi esos coches, nuo autot tuossa vähän kauempana, se on muy caros también. Tai sitten aquellos coches, eli silloin kun käyttää tätä aquella, aquellos, huomaatte, siellä on oikeastaan se hän-sana, siellä on se el, eija ja sitten se he-sana, ellos, ellas, tämän lauseen täällä sisällä. Se voi muistaa siitä aquel, aquella, aquellos, aquellas, niin silloin se pitää olla selvästi, niin kuin englannissa olisi se over there, tuolla kauempana. Aquellos coches son baratos, mutta ne voi ihan riippuen tilanteesta, niin eihän Suomessakaan välttämättä sanota, että nuo autot tuossa ja nuo autot tuolla, vaan voidaan vaan sanoa, että nuo autot. Nuo autot ja sitten se riippuu siitä tilanteesta, että kumman sanan valitsee sitten Espanjassa. Esos vai aquellos. Ja este ja esehän on käytännössä sama sana, mutta sinne otetaan se T-kirjain pois tuolta keskeltä. Ja tässä oli se pieni epäloogisuus, että nyt tämä E-kirjain olikin se maskuliinin tunnus, kun yleensä E on sellainen neutraali, niin nyt näissä kahdessa sanassa se E onkin maskuliinitunnus, eli tosiaan este, coche ja este, perro, tämä koira ja este, hermano, tämä veli. Ja sitten kun niistä on olemassa se O-päätteinen, sitä käytettiin vain sellaisessa tapauksessa, että ei tiedetä, mikä se esine on, että kysytään vaikka, että mikä tämä on. ¿Qué es esto? Eli nyt se O-pääte onkin sitten tavallaan se neutraali, että ei tiedetä, onko se esine maskuliini, feminiini, kysytään ¿qué es esto? Tai ¿qué es eso? Mikä tuo on? Eli oikeastaan se esiintyy vain näissä tällaisissa kysymyksissä, kun ihmetellään, mikä tämä tai mikä tuo on. Mutta tämä menee nyt tosiaan sitä espanjan kielen tavallaan ihan pääsääntöä vastaan, että yleensä O on maskuliini ja E on sitten mahdollisesti sellainen neutraali. Mutta jostain syystä tässä ne menee toisinpäin. Monikossa taas huomaa, että se on estos. Monikossa taas palataan siihen O ja A. Esos, esas. Mutta tässä yksikössä se on tämä. Hei, kolmososiossa on oikeastaan vain nämä kolme asiaa. Eli just puhutaan siitä menneisyydestä. ¿Qué has hecho hoy? Pitää osata käyttää perfektiä, katsotaan se vielä pikaisesti. Ja sitten oli tätä erikseen tämä lentokenttä, mutta siitä me jo vähän puhuttiinkin, kun oli se matkustus. Mutta lentokentältäkin se vocabulario básico, siitä oli erikseen sellainen sanasto. Ja sitten, että como empezar, como terminar. Tässä näkyy nämä yleisimmät tavat aloittaa, tuttavallinen, tai sitten vähän tämmöinen muodollisempi kirje estimados señores. Usein monikossa, jos kirjoitatte hotelliin tai johonkin yritykseen, niin kannattaa suosia tätä monikkoa señores. Mutta sitten jos tietää, että kirjoittaa jollekin naiselle, niin estimada señora. Ja sitten joku lopetus, tuttavallinen on tietysti joko suukko tai halaus, usein monikossa besos ja abrazos. Ja sitten muodollinen kirje päättyy johonkin näistä cordial saludo, saludos cordiales tai atentamente. Eli kolmas osiossa oli tämä ainoa kielioppiasia, tämä perfekti. Sitä me ollaan nyt aika paljon harjoiteltu tässä kurssin lopulla, mutta ehditään vielä pikaisesti katsoa nämä erikseen säännölliset verbit, mitkä meni ahdo-iido päätteellä.
Apuverbbinä oli aina tämä sama as a, emos aveis an, eli perfekti koostuu aina kahdesta osasta, ja sinne väliin ei saanut laittaa mitään, eli kaikki nämä pikkusanat aina, aina tai jo, pitää yleensä laitetaan tähän eteen. Siempre han vivido. Aina ovat asuneet. Ja has comido. Joko olet syönyt. Ne voi olla myös siellä lopussa, mutta yleisempi paikka on tässä ennen tätä apuverbiä. Ja sitten piti opetella 12 epäsäännöllistä muotoa, jotka siis ei tule tällä aado, iido. Ja ne oli nämä. Ja niin kuin puhuttiin, niin nämä kaikki ei ole välttämättä ihan yleisimpiä verbejä, mutta kannattaa opetella ne kaikki, koska sitten tietää, että kaikki muut verbit tuli sillä aado, iido. Mutta huomatkaa tässäkin tämä avierto ja kuvierto muoto. Jos te käytätte sitä ihan yksistään, niin se onkin adjektiivi, että ovi on auki. La puerta está abierta. Ja silloin se taipuu. Ja silloin siinä on yleensä toi estar-verbi aina. Mutta kun te käytätte sitä perfektissä, teillä on tämä sama apuverbi, että minä olen avannut, abierto, hemos abierto. Silloin se on taipumaton muoto. Eli hemos abierto, siihen ei tule mitään monikon tunnusta, vaikka siinä on niin kuin me. Ja vaikka siinä puhutaan tästä puerta ovesta, niin se ei mene niin kuin feminiinimuotoon, vaan silloin kun te käytätte sitä tämän perfektin apuverbin kanssa, niin se on tosiaan taipumaton, että olemme avanneet oven. Hemos abierto la puerta. We have opened the door. Mutta perfektiä on tosiaan nyt tässä ihan lähiaikoina harjoiteltu ja sieltä löytyy paljon perfektiin harjoituksia sieltä 3a, 3b ja myös 3c. Ja käytännössä koko se kolmososio on tätä, siellä ei ole muuta kielioppiasiaa kuin tämä perfekti, niin suosittelen, että vielä valitset sieltä jonkun tehtävän. Siellä oli myös linkkejä sellaiselle sivulle, missä on ihan kymmenittäin semmoisia online-tehtäviä. Eli näitä on siis 12 epäsäännöllistä, mutta sitten vielä oli puhe näistä. Tässä on esimerkkinä näitä etuliitteitä voi tulla johonkin verbeihin, kuten mal, decir, huonosti sanoa, eli kiroilla, niin silloin sitten se näkyy myös, tästä tulee mal dicho. Eli siinä mielessä näitä on enemmän kuin 12. Ja myös componer olisi säveltää, compose, niin sitten se on compuesto. Sen verran tähän nyt loppuu vielä, että ketä on kiinnostunut jatkamaan, niin Espanja 3han alkaa nyt heti sitten tammikuussa. Tammikuussa siitä on nyt tarjolla, mun täytyy ihan tarkistaa, mutta mun mielestä oli siis 2 eri kurssia, eli Sari Pärssisen ja minun, mutta joka tapauksessa alkaa tammikuussa. Se on verkkokurssi, siis Zoomissa. Ja siinä on nyt sellainen tavallaan ero tähän Espanja 1 ja Espanja 2, että sen voi suorittaa vähän niin kuin nopeammassa tai hitaammassa aikataulussa. Eli jos sä haluat nopeammin, sen ehtii suorittaa kolmosperiodin aikana loppuun, eli tammi-helmikuun aikana, ja silloin voi jatkaa sitten tähän työelämän Espanja 1 sitten maaliskuussa. Eli nyt kannattaa miettiä sitten, että millainen kevät, jos haluat jatkaa Espanjan opintoja, että onko aikaa ja onko motivaatiota niin, että suorittaa sekä Espanja 3 että työelämän Espanja 1 sitten keväällä. Jos sitten tuntuu, että ei, senhän voi sitten myöhemminkin vielä päättää, mutta että voi suorittaa se sille hitaammassa tahdissa, että suorittaa tämän Espanja 3, tekee sen tentin vasta sitten siellä joskus maalis-huhtikuussa, että vähän niin kuin kertailee ja niitä asioita. Se opetus on kuitenkin tammi-helmikuun aikana kokonaan. Mutta sen voi tehdä silleen, että sitten ottaa tämän työelämän Espanja 1 vasta sitten täällä syksyllä. Se on sitten tietenkin syksyllä 2006, puhutaan jo ensi vuodesta. Niin nämä kurssit siis molemmat, Espanja 3 ja työelämän Espanja 1 on aina, järjestetään sekä keväällä että syksyllä. Mutta näistä voi laittaa sähköpostia, jos miettii tai jos haluaa, tai jos ette löydä sieltä jostain kyllä on tietenkin, että mikä näiden sisältö, jos olette lukenut aikaisemmin
aikaisemmin Espanjaan, niin voihan nämä periaatteessa silleen vähän niin kuin limittäinkin suorittaa, vähän niin kuin päällekkäinkin. Mutta. Ja sitten on vielä työelämän Espanjaa 2, mikä tarjotaan sitten myös sekä keväällä että syksyllä. Onko jotain kysyttävää näistä? Preguntas. Pauselle ton. Eli muchas gracias por la participación en este curso. Tämä kertausosio meni nyt näin vähän niin kuin pikakelauksella. Mä laitan sekä tämän nauhoitetun Zoomin nyt sinne linkkinä, että sitten myös tämän Word-tiedoston, että jos haluaa vielä näitä jotain esimerkkilauseita itsekseen käydä läpi, niin ne löytyy sieltä Moodle-sivun lopulta. Ok, entonces terminamos hoy y buenas vacaciones. Hyvää lomaa ja hasta, hasta luego. Ei tiedetä nyt kenen kanssa nähdään, mutta voidaan sanoa hasta luego. Adios, ciao, Gracias, adiós. adios.